kyllä minä teen. Kyllä tämä on voimassa. Onko tässä sitten, onko tässä jo, niin? Ei mitään, olkaa hyvä. Onko tässä jotain rajoitteita, että minkälaisia juttuja saa ottaa 2? Vai onko tämä niin kuin, että se toinen juttu on sitten vähän joku kevyempi, joku pieni stalkkaus kenties? No, Voi vittu, mitkä tissit. Siis mitä? 2 juttua. Toinen on alta ja toinen päältä. Eikö siis siis... Kyllä tein. Kyllä. Ihan siis... Monta juttua. Pyyntö, mikä on ehkä hieman pöyristyttävä. Saanko esittää sen ihan suoraan vai käytänkö vertauskuvia? No, käytä vaan. Käytä. Ai vittu, mitkä sääret vaan. Ei, niin, sano vaan. Minun mieheni, joka käy aika usein pelaamassa golfia, hän lähtee keskellä... Niin, minun aviomieheni. 4 vuotta olen ollut tämän Martikaisen kanssa naimisissa ja... Niin. Yöllä... No, saanko jatkaa nyt, herra? Älä siinä nyt tuhise. Aina yöllä tulee tekstiviesti ja hän sanoi, että minä lähden pelaamaan golfia. Voisitko sinä vähän häntä varjostaa kenties? Siis, eli minäpä kertaan, eli miehenne lähtee heittämään palloa reikään ja varmaan hän dippaa sitä reikää. Niin joo, dippailla, joo. Vasta palloa sinne reikään, kyllä joo. Kyllähän minä voisin stalkata häntä. Onko hän hyvännäköinenkin mies? Ei kun siis siis, onko minkälaiset tuntomerkit? Tuntomerkit on, hän on entinen pikaluistelija, joten hänellä on todella isot reidet ja pakarat. Vähän niin kuin Seppo Kääriäisellä. Kyllä justiin semmoista Seppo Kääriäisen reidet ja pakarat, mutta sitten hänen yläkroppansa on pieni kuin tuolla Harri Ollilla. Hän on aika hupaisen näköinen siinä määrin. Ei yhtä gentlemanni kuin te olette. Oi, jaa, niin just. Oi vittu, mitkä tissit. Siis, auttaako, jos laitan tämän topin päälle, niin ettei nämä lollot ole tässä paljaana? Ei se haittaa. Ei se haittaa. Anna, joo. Lisää, olikos teillä tällä miehellä, siis, mitä minun piti tehdä? Tissit. Perse, tissit. Niin. Tuo kuulosti ihan Heavy Rain arvostelulta. Jos häntä vähän tutkisitte, että missä hän käy sitä palloa nippaamassa. Ja käykö hän tosiaan golfkentällä? Mitähän se nyt neiti oikein puhuu? Teillä on vähän hieman, kun mietin teidän puheitanne, niin tämä kuulostaa hyvin semmoiselta tekstiltä. Tarkoitatteko nyt, että miehenne on linjurissa, eli paikassa, missä on siniset ovet ja kahvattomat ovet, ja se on semmoinen imelä valssimusa, ja siellä on semmoisia viiksekkäitä tämmösiä nahkakundeja. Minä en tiedä, mistä te oikein puhutte. Nyt taidan ymmärretään, miksi kupongilla saa kaksi keikkaa yhden hinnalla. Te olette ihan erittäin huono. Minä menen kyllä takaisin Laatikaisen yksityisetsivä firmalle. On varmasti tuttu. Hän varmasti syö teiltä monia asiakkaita. Ei kun siis ei kyllä tän sitä hoita. Minä teen sen. Minä teen Nyt kyllä toppi menee päälle. Minä en tässä enää lollot paljaana ole kyllä. Ei ku perseet, okei, minä käyn siellä linjurissa. Tsekkaat teidän miehenne sieltä, hain kotia ja pistän taksirahat perseeseen ja pistän taksiin. Ja Se on oikein hyvä. Minä vielä voin tsekata, että onko miehenne Berberi kunnossa. Et ei oo sanotaan silleen astuttu sisään hyväksi käyttäen.
Kyllä sinne on kyllä astuttu Soiko ihan säärtä myöten, että saattaa hieman väljystä olla, koska kuitenkin se pikaluistelijan perveri on aika kookas, niin kyllä se reikäkin sitten venyy aika uskomattomiin mittoihin, mutta tämä asia ei kuulu yhtään mihinkään. Joten tässä on tämä minun Skypenikkini. Ei, kyllä en kerro enempää, saatte ottaa itse selvää. Tässä on Skypenikkini, vetelkaa minulle kun tiedätte asiasta. Nyt minun pitää mennä. Hei vaan! No voi, jumalan perkeleet. No, kai se on tyydyttävää vetämään hanskaan. Kiitos ja anteeksi. Ja sitten linjuri. Mitä? Kiitos ja anteeksi tästä. Mitä vittua? Oi lol, oi.